Tervehdys teille tekniikan ystävät. Sarjassamme tekniikan ihmeitä vuorossa on yksi viime vuosituhannen suurimmista innovaatiokeksinnöistä sitten kehraaja Jennyn kutomakoneen jälkeen. Ja mikä se on? No sehän on tässä. Sehän on tässä näin. Olette varmaan joskus yrittäneet laittaa lankaa neulan silmään sinne osumatta. Ei aina mene sivuun. Ei onnistu. Minäkin, vaikka mulla on ainakin 4 silmälasit Beckshaveriltä, ei se onnistu. Mutta ei hätää, kyllä apu on lähellä. Se on täällä laatikossa. Näin. Katsotaanpas täältä ensin tietenkin. Avataan laatikko. Noin, ja otetaan osat esille. Joo, ja sitten tietenkin luetaan tämä käyttöohje. En mä tästä ymmärrä mitään, kun ei ole suomia, mutta ehkä se siitä menee, kun lukee. Näin, siinä on kuvat, kuinka se pitää tehdä. Näin. Elikkä kasaamme tämän monimutkaisen tai näyttävän koneen. Näin. Noin. Se on siellä. Sitten asetamme tämän silmäneulan. Ja tuohon. Laitamme sen tuohon noin. Ja sitten ohjeen mukaan tietenkin laitamme langan tähän juureen. Noin. Mustaa lankaa tällä kertaa. Ja painamme polkumesta. Vähän käännämme leuraa, jotta jos ei ole ihan oikealla kohdalla. Noin. Niin, ja sitten vedämme langan täältä näin. Ja simsalapim. Siellä se on neulan silmässä. Noin. Ei tarvinnut silmälasia. Sieltä se toimii hienosti. Näin. Sitten vaan katkaisemme langan tuosta. Ja alkaamme neulomaan nappia kiinni. Niin. Näin. Tämä on tämä hieno innovaatio. Joo. Tällaisen pitäisi olla jokaisen koton. Joo. Sitten kun ei enää näe mitään eikä kuule, niin tällä hyvä saa langan. Neulan silmällä. Tuosta vaan polkusimesta. Pom, pom, pom. Sieltä tuollainen vipu painaa sen langan neulan silmään. Ei, tällaista tämä oli. Katsotaan, mitä ensi kerralla löydetään. Jotakin hienoa.